Luonto on mulle hirmu tärkeä. Mä oon metässä syntynyt ja siellä oppinut elämään, kasvamaan. Tunnen luonnon lähinnä kotikseni. Eläinten kanssa ollut niin kuin ikänsä ja tykkään eläinten kanssa olla. He on hyvin antoisaa. Yhteistoiminta kehittyy, kuta pitempään on eläimen parissa. No niin, ruvetaanpas tekemään tässä erittäin hyviä menuja etelän hedelmistä. Täällä olisi monenlaista hedelmää. Siitä voisi aloittaa ja semmoinen ystävyyssuhe kasvoeläintä kohtaan. Juusokin voisi tulla tänne. Kävele siitä suoraan. Kuulehan, nyt ei pöytää kaaveta, nyt pitäisi tulla sun tänne maistaa. Juuso. Joo, sekö kävit vilvottelemaan? Kuulehan, mä sanon sulle yhden asian. Se et ole hampaita pessy. Sun hengitys ei ole ihan paras tuoksulut. Moni ihminen kun tulee tänne, niin se kokee ihan erilaisen maailman, kun mieliala kirkastuu. Ja jos ajatellaan kaupunkia, niin minuthan saa melkein piirille viedä saman tien, jos kaupunkiin vietäisiin asumaan. Koska mä oon vähän niin kuin peto.